Janla on Suomen johtavia peltialan tukkuliikkeitä, joka jatkojalostaa suorista tehdastoimituksista pinnoitettuja ja sinkittyjä ohutlevytuotteita asiakkaan toiveiden ja mittojen mukaan. Henkilökohtaisesta palvelusta tunnetun Janlan myyjät tuntevat asiakkaansa. Janlan perustuotteita ovat arkit, nauhat, kelat ja profiilit. Sadevesijärjestelmät ja kattoturvatuotteet tarvikkeineen löytyvät valikoimista varastotuotteina. Janlan anturamuottijärjestelmää JL Anturaa valmistetaan asiakkaan mittojen mukaan. Se on helppo ja nopea asentaa sekä turvallinen käyttää. Siinä ei ole teräviä reunoja. Uuden sukupolven JL Jalo lukkosaumakate jäljittelee muotoilultaan perinteistä konesaumakattoa. Tämä näyttävä ja tyylikäs kattoprofiili tuo selkeää muotokieltä rakennusten ilmeeseen. Asennus on helppoa. Kiinnitysruuvit jäävät piiloon pystysauman alle. Nykyaikaisten tuotantolinjojen kapasiteetti on noin 25 000 neliömetriä päivässä. Merkittävät varasto- ja koneinvestoinnit mahdollistavat parhaat tuotteet ja nopean palvelun. Tarvittaessa tuote lähtee jo tilauspäivänä liikkeelle kohti toimitusosoitetta. Janlan tuotantolaitokset sijaitsevat Nurmijärvellä ja Oulussa. Myyntikonttorit löydät Nurmijärveltä, Oulusta, Turusta ja Tampereelta.